olen yleensä huolissani vähän tästä keskustelun sävystä, koska hirveän paljon meillä IT-ihmisillä on edelleen sitä taipumusta kontrolloida ja rajoittaa asioita. Ja jos esimerkiksi joku HR-funktio toimisi, kuten monet nykyajan IT-organisaatiot, niin meillä olisi kielletty syömästä pähkinöitä, koska se on vaarallista. Ei saisi tulla pyörällä töihin, koska siinä voi käydä huonosti. Mutta eihän semmoinen HR-johtajahan lentäisi kuin leppäkeihäs niin kuin viikossa. Mutta IT:ssä jostain syystä, ehkä tämä on niin nuori ala, että sitä katsotaan jotenkin läpi sormien. Täytyy muistaa, että tämä on palvelutehtävä.